Eiks hunajamurot ollutkaan hyvin? Ei. Nää on kuulemma ihan siis maistuu nämä aivan hunajalta, siis sellaiselta tunkisit hunajan paloja sekaan. Ja cornflakes it is. And we are off. Aivan älyttömän upea. Upea mökki. No Selma, oliko sulla kivaa? Oli. Mitä sä ajattelit siitä mökistä? Se oli ihana semmonen pikkunen. Ja se tunnelma siellä oli jotenkin ihan semmonen. Mä en voi niin kuvitella menevän niin tonne oikeesti joskus takaisin. Ihan siis oikeesti 6/6. No niin, nyt on Fajalla käyty. En siellä kuvannut, mutta tähän väliin tuli vähän b-rollia kahvinkeitosta, mutta joo. Nyt me lähdetään kotia kohti ja 1,5 tuntia ajomatkaa edessä päin. Tosi varmaan yksi pysähdys pidetään välissä. Jos pidetään, riippuu vähän fiiliksestä. Niin. Hei, ota vaatetta ja nyt vähemmälle. Että me ollaan käyty täällä. Meillä on matkaeväin, me syötiin just mutta mulla on pelvitä ja sitten vähän energiajuomaa ja kivennäisvettä. Niin näillä jaksetaan. Ja matkalla alkoi sitten moottorivalo palaa ja sen sijaan, että mä näyttäisin tässä kauheata kriiseilyä, niin mä näytän mitä kuvia me otettiin tuolla Airbnbissä. Mutta tosiaan polttoaine suodatinhan siitä autosta oli sitten rikki.